Okei, Lexpi, laita prapsi päälle. Miro, kauan me ollaan kuvattu. Miro, kauan me ollaan kuvattu. Ja. En mä tiiä. Anyway. Eli siis Lexpi, prapsi päälle, TP. Hei, Miro, tuo ei välttämättä ole. Eli prapsi päälle, okei, noni. Eli siis Lexpi... Miro, se paljon me ollaan kuvattu. Hei, ottakaa mä kaan. Mä en oo varma. Niinku ehkä 5 minuuttia. Älkää huutako päälle, kun mä yritän noita ääniä, kun mä yritän sanoa, että kumman kaikki äänet kuuluu. Mutta tuota, nyt pitäis hakea puuta. No niin, mitä Lexpi asiaa? Et tuo ei ollut terveellistä. Puuta. Sulla ei kuulu, sulla kuuluu hyvin vähän. Mä menen hoitaa hakea puuta vähän. Mitä me tähän siis tehdään? Tähän tehdään talo. Ai toi... Tää on puuta, jos tulee jonkin verran... Okei. Okay. Nyt. Teemulla taas jatketaan taas tätä multiplayeria. Niin, hei sulli vei vaan kaikille taas. Hei, mun Axelin Mysteri sanoi jo. Niin. Eli siis... Tee kyllä. Quick reel. Voi hyvänen aika. Jes, jes, Huhuh, mikä seikka. No, kepä. Mä kraskaan itselleen. Eli siis... Miro, haluatko sä kuvaa, mistä mä menetin kamaani, mulla on... Hei, oisko kellään koplestona... Mä menen hakkaan mobeja, Miro. Häh? Annat sä koplestona ja tikkuja? Okei. Siis mä tarviin koplestona ja tikkuja, pikki, kiitos, pikki. Hei, Lexpi, mihin sä kuolit? Pikki, pikki. Lexpi was slain by zombie. Pikki, pikki, kiitos. Mä killin you zombie. Eli siis... Ui, saamari. Ohvia. Voi vitsi, mä oon kyllä. Ui! Mistä? Mitä? Tässä. Kamat. Missä räjä? Tässä on kamat, Lexpi. Lexpi! Apua, mä kuolen ihan kohti itekki. Ei, puuta pitäis. Mites me saatais merkattua tää meidän taas? Joo, pitäisikö tää on tää joku dirttiturni? Tossa. Löytään pakas. Mä hakkaan puuta. Hei. Kiva, kun mä poistelin vähän tiedosta täältä, mutta kun mä poistin kaikki lataukset tästä mun koneelta, niin nyt mulla on 22 gigaa. Missä? Oh shit. Mä ajattelin, että tässä vuorossa on tommonen ilkeä käännös, että mä ajattelin poistaa sen ton creeperin avulla. Tervetuloa. Siis mä teen dirttitornin tuonne vuoren päälle. Tai tuon nyt. Mulla on vähän lagittaa. Paljon noit kerteet on? 4 minkä, difficultin sä laitoit? Laitoitko easyn vai hard vai normaalin vai minkä? Kakkose. Normaali. Täällä on tuolla aika paljon noita mobeja. Pistän tähän nyt tämmösen tornin. Ja ne vuoren päälle skeleton, heippa. Ei siis, pitääks mun niinku, hakkaaks mä sitä cobblestonea pois täältä? Hakkaa cobblea vaikka. Hei tuota, haluaisin tuo tehdä sellasen kysyttäjätä kaikilta. Miten tämmösen? Kuka vittii pelata Slenderin sanoo hep? Hep. Minä. Mysteri. Mitä? Mysteri. Haluatko sä tehdä tuota videota tosta Slendermanista? Mitä? Sun kanssa vai ihan ite? Niin kun mä voin olla sun vieressä vaikka puhumassa, kun sä pellaat. Okei, nyt tulee DMs. Häh? Täällä on hirveen mobeja. Mä ei ehdittyä sitä herran. Me puhutaan lisää videon jälkeen. Joo. Ketkä kaikki on hakkaamassa puuta? En minä. Mä oon täällä tornissa. Siis Miro, nyt on asiaa, eli siis